tuska päästä takaisin siihen luonnon läheisyyteen. Ja tässä myös näemme se, että mihin ollaan menossa. Tässä on näitä pimeitä, mustia kohtia, eli vähän semmoinen synkkä tulevaisuus. Ja asiaan! Tähän on porkkana. Ja mennään eteenpäin! Hop, hop. Avaa nopea internetyhteys Sonera Laajakaista. Kuukausimaksu nyt alkaen 41 euroa. Nyt on sama, että siellä on ollut ihmisissä. Jalo, teppäin joku tapaisen, mutta tässä terveydellä pystyy sanomaan, että... Pepsodent. Nyt myös purukuma. Avaa nopea ja luotettava internetyhteys Sonera Laajakaista. Soita tai käy lähimmällä Sonera Laajakaista kauppiaalla. John S. Suomen livebändien ykkönen on taas täällä. Uusi John S-albumi Sammakko Prinssi. Osta omasi heti. Nyt kesän uudet McGordon ja Battistini pikee ja teepaidat vain 9,95 € kaikissa Dressmann myymälöissä. Ylillä puhutaan, että R-kioskilta saa 2 radiolinjan nopsamatkapuhelinkorttia yhden hinnalla ja uutuutena lataussetelin. Kaiken lisäksi lähellä. Kiihdytä kesämyyntisi kasvuun telkkarin voimalla. Katso Maikkarin ja SubTVn kesäedut tekstikanavan sivulta 588 ja soita Jaanalle tai Lealle Lahteen. Baana. Laaja kaista.